tällainen moottori vetää ja tosi koulutus, että se on aluksi tänne. Yeah.
Tirolissa lauantain ensimmäinen tapahtuma-alueen suuri traktoriparaati lähtee liikkeelle Mauri Moukari Heinosen johdolla. Ja näin sujuvasti lähtivät kuin hirvijahtiin lähtevät miehet tasaisesti. Ja annetaan aplodeja. Veikolla on aina hyvin huulessa. Ja niin on Nurmijärven Simollakin. Se aiko muuten Vanhasen Matille antaa tällä Taavetilla sitten kyytiä. Kari Salo tulee sieltä Etelä-Pohjanmaalta harvinaisella MAN-dieselillään. Ja Karilla on näitä manneja siellä tallissa sitten. Kari istuu vähän korvi. Sitten tulee pikkumies. Mikä tämän pikkumiehen nimi? Mä kysyn sulta. Mikä on pikkumiehen nimi? Niko. Niko. Forsman. Forsman, joo. Isi tulee. 6 vuotta on ja aplodeja hänelle. Ja mahtavia jyttyjä sieltä tulee. Siinä menee muuten. Alkaier on lypsyhommiin menossa ja sehän oli sellainen Porschen esiaste. Sitten on valtava mastikka, 1155. Porschea tulee sieltä, Super, ja Porschehan oli muuten tuota Junior, Standard, Super ja Master. Tämä on sitten Super, ja tuo toinenkin Porsche on Super. Alkaier oli tuon Porschen esiaste. Sitten tulee tämä hieno Setor 25A. Viime vuonna tuli 70 vuotta kuluneeksi tuosta Setorin valmistuksen alkamisesta. Setorin, ensimmäiset Setorithan tulivat vuonna 1946. Sitten tulee Nuhuvi ja siellä on Nuhuvikerhon pomo itse päässyt rattiin. Ja se on 3. Nuhuvi. Keskossa opittelema 60-luvun hyvin suosittu raktori. Sitten tulee Viuskia. Ja Matti Rintakohtamäki suoraan Suomen isosta kyröstä Reutsilla. Se on Reutsi. Ei ole mikään Teutsi, se on Reutsi. Renaultti, näitä Renaultteja OTK toihin maahan. Ja Saarelaan Hanno sitten viisipitoisella Fekor 25A. Ja sitten on muuten Kyltner. Ja miltä tuntuu Lotan istua Kyltnerin kyydissä? Minä olen jo tottunut tähän viime vuodesta asti. Aivan oikein. Mitä vuosimallia tämä saksalainen Kyltner on? Tämä on 55 vuodelta. Se on hyvä vuosimalli. Ei muuta kuin hyvää matkaa. Niin. Ja siinä tulee muuten sitten Palto T28. Se on harvinainen peli. Harvon näkee. En ole tainnut tälle kesälle. Ensimmäinen valto, jonka näe, ja tuleeko suoraan Minskistä, niin sieltä jostain. David Brown, 9 puokki, näitähän oli 8 puokkia, 8-80, 900, ne oli vähän harvinaisempi. Ja sitten on tää 9 puokki, 9-90. Valmet 20, se ensimmäinen valmetti, pikkuvalmetti, jota valmistettiin vajaa 10 000 kappaletta. Aluksi ne oli 15, ja älä mette jo kauas. Ja sitten Jari Stenberg tulee tuolla isolla valmetilla. Se on valmet, teollisuusvalmet 864 ja niitä ei kovin paljon tehty. En mä sua haastattele, kun mä otan tuo Anne. Anne, hei, sä oot saanut tämän harvinaisen teollisuusvalmetin. Eikö näitä? Näitä ei ole parikymmentä. Ei ole monta. No, sulla itsellä on pikkuvalmetti. Miltä tuntuu, Anne, ajella täällä Riihimäellä? Oikein kiva. Kauemmalta kuin Heinolasta, eikö niin? Aivan oikein. Annelle aplodeja. Se on nimittäin harvinainen teollisuus pikkuvalmetti. Niitä tehtiin noin 20 kappaletta. Ja sitten ihastuttava Steyr suoraan Itävallasta. Tuo mukavan näköinen traktori valmistettu siellä Itävallassa. Ja niitähän tuotiin jonkin verran Suomeen. Sitten vähän uudempi Fordi. 6600. Ja siellä on juniori kuskina. Ja siinä ei niinku hurjastella. Sitten tulee piikkilangan kiristä. Ja tää on hienosti entistetty. Tässä on oikein kromaatut kanteet. Mikä on kuljettaja ja ootko itse laittanut kuntoon? Huomis Verkiä, moottori on V4. Ai, tässä on vähän semmoista ökyä justiinsa. Ja Mr. Männistö on
kuljetettavaa ja hänellä on Ari Ford kolmitonninen. Männistö tulee muuten sieltä Merijärveltä. Se pitää mainita. Merijärvi, here I come. Ja täystuho, DT. Onko tämä DT-14? Tässä on muuten mukavat äänet. Onko tämä ihan, kuka on kuljettaja ja mikä vuosimalli? Jussi on kuljettaja ja 53 on vuosimalli. Tää on 53. Pistähän vähän kaasua, miltä se kuulostaa. Ja valtava mastikka 1100. Tuossa on jo kokoa niin paljon, että pitää melkein naapurista käydä katsomassa. Sitten on Forssoni, Supertekta ja Setorimiehet. Pikkusen laulua, ihan vähän vai laulua? Joo, riittää hyvä. Aha, se on Hietasen Laurikin päässyt ajamaan Setoria ja hyvin näyttää osaavan. Sitten tulee Volvo ja siinä oli näitä 25 aata ja taisi olla kaikki aata. Ja sitten tulee taas sopea Kusteri suoraan Ruotsista. Matteo Ferguson 35, tämän jälkeen hän tuli sitten se 135, niin kuin tuleekin siellä. Ja sitten tulee tämä Allis Halmer. Eli se oli lempinimeltään Kallis Jalmari. Eikö se ollutkin Kallis Jalmari ja tuota, mielenkiintoisen näköinen. Ja sitten on todella tyylikäs Jonnikka, John Deere. Mistä tämä on? Ja ajajana on Jukka Vuokko. Onko tämä ollut peltohommissa ollenkaan? Varmasti. Varmasti, mutta hyvästä kunnosta, makeet pelit. Eli siinä viimeisenä menee tuo John Deere 5510. Se on tämä John Deere.